On tarkoitus käsitellä vähän tätä toisen Tessalonikaiskirjeen toisen luvun paria ilmaisua. Ja nyt kun meidän on välttämätöntä mennä vertailemaan vähän muita Raamatun käännöksiä, koska on ihan selvää, että meidän suomalainen Raamatun käännös poikkeaa kaikista eurooppalaisista Raamatun käännöksistä yhdessä osassa. Ja se on lähtenyt 1600-luvulla tälle linjalle ja toistaa sitä samaa väärää tulkintaa jokaisessa Raamatun käännöksessä. En ole löytänyt yhtäkään suomalaista, joka poikkeisi näistä. Sen sijaan, kun vertaan, mulla on käytössä 12 Raamatun käännöstä eurooppalaisia, niin niissä ei ole yhdessäkään tätä ilmaisua, jota nyt aion käsitellä. Ja luetaan tästä nämä muutama jae, siis toinen luku, toinen Tessalonikaiskirje ja siitä alusta. Tässä puhutaan Jeesuksen tulemuksesta ja meidän kokoontumisestamme hänen tykönsä. Niin sitten Paavali sanoo näin. Niin me pyydämme teitä, veljet, ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Nyt me käsittelimme, no tosin kovin vajavaisesti pystyin käsittelemään tuota merkitystä, mikä merkitys on Herran päivällä. Mutta lyhyesti sanottuna me ymmärrämme, että se on jumalattoman maailman tuomion ja kadotuksen aika, josta jo ainakin 60 kertaa vanhan testamentin kirjoitukset puhuvat, ja joka on nyt vielä meidän ajastamme katsoen eteenpäin, mutta on tuleva. Ja siis tässä sanotaan, että ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Paulin aikaan oli liikkeellä kirjeitä, jotka sanottiin, että on muka apostolien kirjoittamia, niin kuin tässä sanotaan, muka meidän lähettämämme kirje. Heti järkyttää itseään niin, että menetätte mielenne maltin, ette kanna niin itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. No miksi tämä asetelma on näin? Tuohon aikaan oli varsin voimakkaat vainot, uskovien vainot, ja oli alettu opettaa, että Herran päivä, tämä vihan aika on jo nyt käsissä. Mutta tämän jo Paavali tässä tekee selväksi, että ei ollut siinä ajassa kysymys Herran päivästä, vaikka vainoa ja ahdistusta uskovia kohtaan oli. Eli me jatkamme. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule. Siis se Herran päivä, tämä vihan ja rangaistuksen ja tuomioiden aika. Siis se Herran päivä ei tule ennen kuin. Sitten tulee se sana, luopumus. Ensin tapahtuu. Luopumus ensin tapahtuu. No, nyt meidän on pakko vähän, että pääsemme pintaa syvemmälle. Niin kuin jo sanoin, että tämä sana luopumus esiintyy, voi sanoa, että kaikissa suomenkielisissä raamatuissa tässä kohdin. Mutta muissa eurooppalaisissa kielissä tätä ilmaisua ei ole, eikä siinä merkityksessä käytettyä ilmaisua. Nyt kun mä vetoan lujasti Luther-bibeliin ja sitten tähän Vulgaattaan, joka on siis latinankielinen raamatun käännös, ja niin latinankielinen raamattu on noin 1500 vuotta vanha ylikin, ja tämä Luther-bibeli on 500 vuotta suurin piirtein. Niin nämä ovat erittäin tarkasti yhtä pitäviä tekstejä.
No sitten on ruotsinkieliset raamatut, useita käännöksiä 1800-luvulta. Ja norjankielinen on myöskin kuningas Jaakon käännös. Kuka teistä lukee kuningas Jaakon käännöstä englanninkielisestä? Onko ketään? Englannin kielen taitoisen. Joskus on varassa. Niin. Joo. Eli myöskin englanninkielinen tämä kuningas Jaakon käännös pitäytyy samoissa ilmaisuissa kuin Saksa, Ruotsi, Norja ja niin edespäin. Eli tässä sanotaan nyt tässä 38 käännöksessä, ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy kadotuksen lapsi. No, käsittelemme nyt vähän tätä sanaa, mikä on tuon luopumussanan tilalla esimerkiksi Luther-Bibelissä ja Vulgaattassa. Siinä on pudottaminen ensin tapahtuu. No, edellisen jakson aikana, mistä puhuin jo näistä pudottamisista, niin loogisesti jo ymmärrämme, että on kysymys jostakin pudottamisesta, joka on tapahtunut tosiasia, koska näissä kielissä sekä Saksassa, Ruotsissa, Norjassa käytetään määrättyä artikkelia, ja se on siis saksan kielessä der Abfall, siis määrätty artikkeli, pudottaminen. Ruotsin kielessä, vanhassa ruotsin kielessä on Abfallet, se on kahdella F-llä kirjoitetaan vanhassa ruotsin kielessä, ja se on pudottaminen. Norjan kielessä se on Frafallet, eli pudottaa jostakin. Ja se on myöskin määrätyllä artikkelilla tässä varustettu. Eli tarkoittaa germaanissa kielissä, että siitä on puhuttu jo aikaisemmin. Jos ei näin olisi, niin silloin se pitäisi olla epämääräisellä artikkelilla tämä Auffallet tai Frafallet tai Abfallet varustettuna. Mutta nyt se on määrätyllä artikkelilla, eli siitä on puhuttu jo aikaisemmin. Nyt kertaan niin sitä, mitä on aikaisemmin jo sanottu, eli Jesaja 14, kuinka olet taivalta pudonnut kointähti aamuruskon poika. Siellä on tämä sama putoaminen jo ilmoitettu, kun perkele pudotettiin alas ilmavaltoihin. Ja myöhemmin tulemme esimerkiksi Jeesuksen antamaan ilmaisuun, hetkinen, se Luukas 10 luultavasti, jossa sanotaan, minä näin perkeleen taivaasta putoavan maan päälle niin kuin salaman. Siinä on se sama ilmaisu. Sitten me luemme sieltä, niin kuin jo luimme, ilmestyskirjan 9. luku alusta, minä näin tähden taivaasta maan päälle pudonneen, ja sille annettiin syvyyden kaivon avain, ja se avasi ne ja päästi nämä demoniset henget liikkeelle. Ja siinä puhutaan samasta henkilöstä, jota Luciferiksi kutsuttiin, eli perkele, koko maan piirin villitsijä, Jumalan vastustaja, vihamies, ahdistaja ja kaikki 40 nimeä, mitä hänellä on Raamatussa. Voi olla enempikin, mutta suomalaisesta Raamatusta löytyy 40 nimeä hänelle. Ja sitten on tämä ilmestyskirjan 12. luku, jossa sanotaan, että tämä maanpiirin villitsijä, lohi, käärme, perkele, enkeleineen heitettiin maan päälle ja niin edespäin, alas. Ja sitten jo näimme siellä, kun kuninkaan pojan häistä tämä mies, jolla ei ollut hääpukua, se heitettiin alas. Kaikissa näissä yhteyksissä käytetään tätä ilmaisua, joka sisältää tämän pudottamisen. Ja nyt tämä Tessalonikaiskirjeen toinen luku, ja kolmas jae. Siinä pitäisi tuo luopumus sanan tilalla olla se merkitys, joka sisältää pudottamisen. Jos siinä olisi käytetty vanhaa suomen kielen sanaa, mitä muissa yhteyksissä on paljonkin käytetty, on langeta, niin se ei olisi ristiriidassa muiden raamatun käännösten kanssa. Mutta nyt kun sinne on keksitty tällainen sana kuin
luopumus. Sitä sellaista sanaa ei ole kuin tämä yksi kerta koko suomalaisessa raamatussa. Siis substantiivi luopumus. Ja se on tässä kohdassa. Ja se on virhetulkinta. Jotkut kääntäjät ovat sen keksineet sinne. Sitä ei ole muissa kielissä. Ja nyt tämä on itsepintaisesti säilynyt lähes 500 vuotta, niin kauan kuin suomenkielisiä raamattuja on ollut, niin se on aina toistunut siellä. Siellä on jopa sitten pieni erhetys siellä vanhassa Bibliassa, joka on 1770-luvulla käännetty suomalainen, niin siinä sanotaan, kun tässä sanomme, että se Herran päivä ei tule ennen kuin, niin siinä käytetään sanaa hän ei tule. Ei päivästä sanota hän, vaan hän pitäisi viitata silloin persoonaan, joka putoaa ja pudotetaan. No niin, menemme eteenpäin tämän kanssa. Siis tämä luopumus sanan tilalle, Saksa, Ruotsi, Norja ja myöskin tietääkseni kuningas Jaakon käännös englannin kielessä ilmaisee sen saman falling away, tai miten se lausutaan. Niin, no putoaminen kuitenkin siinä on. Eli nämä tämmöiset valtakäännökset, mitä Euroopassa kääntää, niin kaikki käyttävät tätä pudottaminen. Ja vain suomalainen poikkeaa niistä. Että nyt jos me korjaamme tämän sanan, panemme luopumussanan tilalle, sen pudotus ensin tapahtuu, niin on aivan selvää, että kysymys siitä pudottamisesta, kun Jumalan vastustaja perkele meidän veljemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti meitä Herran edessä, hänet pudotetaan alas. Ja niin kuin Ilmestyskirja 12. luku sanoo, eikä heillä, siis hänelle enkeleillään, enää tullut olemaan sijaa taivaassa. Se oli kerta kaikkiaan poistettu sieltä. Ja sitten alkaa vihan aika ja Jumalan tuomioiden aika maan päällä, mutta pelastetut ovat silloin perillä. Mutta luemme tästä eteenpäin. Ennen kuin pudottaminen ensin tapahtuu ja siihen rinnastetaan rinnastuskonjunktiolla ja laittomuuden ihminen ilmestyy kadotuksen lapsi. Nythän Antikristus jäljittelee Kristusta, niin kuin nimikin on jo käännettynä, vasta Kristus, kun on Antikristus. Hän jäljittelee Jeesusta, Jumalan poikaa, tai siis ihmisen poikaa myöskin. Sitten hänestä sanotaan tässä jatkossa, tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Asettuu Jumalan temppeliin. Me muistamme, kun Jeesus tuli Jerusalemiin ja nämä fariseukset kirjanoppineet ahdistelivat häntä ja kysyivät häneltä, että minkä tunnuste on sinä teet, että me uskoisimme sinuun. Niin Jeesus vastaa heille ja sanoo, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä 3 päivässä sen kokoan. Niin he sanoivat, että 46 vuotta on tätä hieronia, siis kreikan kielellä koko temppelikompleksi. 46 vuotta on tätä hieronia rakennettu ja sinäkö pystytät sen 3 päivässä, ja he pilkasivat häntä. Ja vielä ylimmäisen papin edessä he tulevat sanomaan, että tämä on sanonut, että hän 3 päivässä tämän hieronin kokoaa. Mutta ei Jeesus puhunut näin, vaan meidänkin raamatuissa sanotaan, että mutta Jeesus puhui ruumiinsa temppelissä ja hän käytti siinä sanaa naos. Jeesus puhui naoksesta, ruumiinsa temppelistä, joka ruumis on, niin kuin no, luetaan korintolaiskirjeen 1. korintolaiskirje ja siinä on jakeet. Tuossa on Jamesissa Only the Way. Okay. Only the Way. Käännä se. Only the Way, eli... Joo, siis pudotaan. Aivan oikein.
siis, ja se on kuningas Jaakon käden. Joo. Eli siis Saksa, Englanti, Ruotsi, Norja ja myöskin Eesti vielä lukeutuu näihin. Kaikki puhuvat pudottamisesta. No niin, mutta... Mä... Joo. Sitten luemme, mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, hajottakaa maahan tämä naos, tämä temppeli. Niin Paavali selventää korintolaisille 16 jae 3. lukua, ensimmäinen korintolaiskirja. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli, naos, ja että Jumalan henki asuu teissä? Jos joku turmelee Jumalan temppelin, siis naoksen, on Jumala turmeleva hänen, sillä Jumalan naos on pyhä, ja sellaisia te olette. Tämä ilmaisu, että me olemme pyhän hengen temppeli, niin täällä vielä 6. luku 19 jäi. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on pyhän hengen temppeli, siis naos kreikaksi, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta, te ette ole itsenne omat, sillä te olette kalliisti ostetut. Kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Tässäkin toistuu tämä naos-ilmaisu, pyhän hengen temppeli ihmisruumiissa. Ja nyt kun me luemme tätä Tessalonikaisen kirjettä, niin tässä sanotaan, että tämä vastustaja, Jumalan vastustaja, koroittaa itsensä kaikkea, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin. Niin tässäkin on se naos-sana, Jumalan temppeliin, ja julistaa olevansa Jumala. Tässä ei ole kysymys Hieronista, joka on se maallinen rakennuskompleksi, jossa oli esipihat pyhä ja kaikkein pyhin ja muureilla ympäröity kaupungista erotettu alue. Se on Hieron kreikan kielessä, mutta tämä pyhän hengen temppeli on naos ja se on ihmisruumis. Ja niin kuin Jeesus sanoi itsestään, että hän hajottaa maahan tämän naoksen ja 3 päivässä sen kokoaa. Ja näin tapahtui. Hän nousi ylös 3. päivänä. Mutta tässä ovat kirjanoppineet joko jo keskiajalla, kun suomalaista raamattua on tehty, menneet harhaan tämän ilmaisun kanssa. Eivät he ole nähneet sitä, mikä ajatus kätkeytyy tähän pudottamiseen. Se ei ole avautunut. Kuitenkin voidaan löytää 5-6 kohtaa, joita nyt jo siteerasin, että kirjaimellinen pudottaminen tapahtuu, kun perkeleen Jumalan vastustaja pudotetaan alas maan päälle. Ja niin kuin me luimme tuosta 12. luvusta ilmestyskirjaa, hän oli täynnä vihaa ja hän alkoi vainota, tuhota niin paljon kuin ikinä voi. Ja hänellä oli määräaika 42 kuukautta, 1260 päivää. Ja hän tekee kaikkea sitä, mikä on hänelle luonteenomaista, varastamaan, tappamaan, tuhoamaan on vastustaja tullut, niin kuin Jeesus sanoi hänestä. Eli kun me korjaamme tämän yhden sanan täällä, tarkoitan tätä luopumusta, niin meille avautuu nämä muut Jumalan sanan kohdat ja ne tulee sopusointuun, kun me ymmärrämme, että tulee aika Jumalan maailmassa suunnitelmassa, että meidän veljemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti meitä Herranessa, on heitetty alas, on pantu viralta, koska voittajat tulivat perille. Ei ole mitään syytettävää enää heitä kohtaan sen jälkeen. Oliko tämä selvä vai tuleeko nyt kysymyksiä asiasta? Yksi Markulla on tuolla tuo, niin katsoppa mikä 2020 uuteen sanoo tällä kohdalla. Mikä? 2020. Niin se kaikkein uusi. Ei ole tässä ollut. Mitä minä aion äsken tarkoin, niin tämä 9.24. Joo.
Siellähän myös puhutaan luopumisesta tästä. Niin pitäisikö tämäkin olla sitten, kun tämä on 24-70 viikkoa on säädetty sinun kansallisia pyhälle kaupungiksi. Silloin luopumus päättyy. Pitäisikö tässäkin sitten olla pudotus? Ei, vaan sekään ei ole Raamatun siis muiden tekstien kanssa sopusoinnussa. Niin. Joo. Niin. Nimittäin siellä on sen, niin kuin Johannes alkoi saarnata, niin hän sanoo, että osoittaa Jeesusta ja sanoo, että katso Jumalan karitsa, joka poistottaa maailman synnin. Niin se kohta on siellä, että synnit otetaan pois. Niin on, tällaiset pitkiä kansalaisia. Ja rikkomukset sovitetaan ja niin edespäin. Ne on ne kuusi kohtaa, jotka siinä tulee esille, mitä Danielin kautta sanotaan. Ja se viimeinen on se kaikkein pyhin voidellaan. Ja sehän tapahtui Jordanilla, kun Jeesus täytettiin pyhällä hengellä. Koska täällähän just on, että täällä Bibliassa taas mennään tänne, niin täällähän on, että synni peitetään. Joo. Ja tämä uusinkaan sanoo, että otetaan pois. Niin kun, niin joo. Mutta Johannes saarnaa, niin hän käyttää ihan samaa ilmaisua, kun Danielin kautta puhuttiin, että joka pois ottaa maailman synnit ja puhutaan Jeesuksesta. Oliko sulla joku vielä? Ei, mä vaan kiinnosti, kun mä olen tässä ei ole tässä, mikä mulla on. Kyllä se tuolta löytyy, mutta mulla on tässä nämä kaikki vanat. Mutta jos vielä on joku kysymys tästä, niin mutta me voimme vaikka toisella kertaa jatkaa tätä. Nimittäin tässä Bibliassa, joka on siis Deutsche Bibel, niin siellä tämä fallen, eli siis pudota, se esiintyy lähes 300 kertaa, mutta siinä on erilaisia etuliitteitä ja se antaa aina merkityksen sille verbille. Mutta nyt tuossa Tessalonikkalaiskirjeen kohdassa se on der Abfall, se on substantiivi ja määrätyssä muodossa. Niin niitä verbejä verbimuodoissa esiintyy lähes 300 kertaa, mutta ei ole kuin muutaman kerran tämä der Abfall siellä. Samoin kuin ruotsalaisessa, norjalaisessa ja myöskin tuossa englanninkielisessä. Eli se on hyvin yksiselitteisesti paikannettu siihen, mitä tulee tapahtumaan, kun tämä Jumalan vastustaja, joka näyttelee, että hän on ihmisen poika ja asettuu naokseen, siis Jumalan temppeliin, julistaa olevansa Jumala. Tämä tekee myöskin tyhjäksi sen jesuiittojen Raamatun tulkinnan ja selostuksen, että tämä Antikristus menisi Jerusalemin temppeliin ja tulistaa olevansa Jumala. Eli se teologia menee kyllä ihan tyhjäksi, kun sitä Raamatun tekstillä tarkastellaan. Sen verran haluan kommentoida ja kysyä, mutta tämä on ollut minulle tänään aha-elämistä pudotus. Mm-hmm. Minä olen 27 vuotta ja enemmänkin saarnannut näistä teksteistä, mutta nimenomaan tämä pudotusasia nyt selvittää. Mä en ole koskaan, siis pakko sanoa, että en ole koskaan yhdistänyt sitä Jeesuksen vertausta, jossa puhuttiin juhlista, jossa juhliin kututtiin väki, että mikä tyyppi se on. Mä olen ajatellut aina, että se on se tyyppi, joka yrittää oman vanhurskaudellansa tulla sinne, eli sille ei ole kelvannut Kristuksen sovitustyö. Mä olen ajatellut näin, mutta tämä, mitä nyt tänään olet selittänyt, niin tämähän selvittää nämä kaikki Raamatun kohdat, juuri tämä pudotussysteemi. En ole siis koskaan ajatellut, että se Lucifer tulee sinne taivaaseen matkaan näiden pyhien röyhkeen. Siis näin vanhaksi piti elää ennen kuin tämä on siis mulle ollut tänään se aha-elämys. Siksi mä nyt halusin sitten tarkistaa se 2020. No mulla on nyt tässä. No niin, mulla mitä siellä nyt sanotaan, koska se pitäisi olla kreikan kielen, siis alkukielen mukainen käännös, mutta mitä, me en ole katsonut, mitä siellä sanotaan. Novum ei ole tässä tulkinnassa. Tämä käännös on nyt se viimevuotinen uusi testamentti, mikä se 2020 säivänä vanhan testamenttia on. Tämä toinen tessalonikkalaisille kolmasen antaa tällä tavalla, että älkää antako kenenkään harhauttaa itseänne millään tavoin.
ensin monien on luovuttava uskosta ja sitten tulee tuhon tuoja. Joo, niin. Se on taas ihan. Ihan niin. Se on hyvin samanlainen tulkinta, kun me luimme sitä Jesaja 57, että paha valta pyyhkii vanhuskaan pois. Se on hyvin saman hengen lähteestä lähtenyt. Raamatun tutkijat sanoivat, jotka sit on kääntänyt, että se nyt on tehty sitten sitä. Niin. Mutta siis kyllä näitä aha-elämyksiä varmaan tulee, jotka lukee Raamattua ja pyytää, että Herra avaa kirjoituksia. Me olimme muutama vuosi sitten Kalotti-konferenssissa, meitä oli bussilasti väkeä ja sitten siellä paluumatkalla joku tökkäs mikrofonin minun eteen, jotta puhupas tuohon jotakin, niin mä puhuin tästä Jeesus, minkä jo toinkin, että naoksesta, että Jeesus sanoi, että hajottakaa maahan tämä naos. Niin minä kolmessa päivässä sen kokoan, niin tuli eräs vanha helluntai-pastori minun luuja, että sanoi, että tämä matka oli hyvin antoisa hänelle. Me olimme 3 päivää siellä konferenssissa. Ja tämä oli se ydinasia, minkä minä sain paluumatkalla bussissa kuulla. Näin voi käydä, joo. Tämä oli mulle, mitä sanoin. Tämä oli, koska varmaan tämä pudotus, koska se käännetään eri tavalla, niin se on hämännyt tässä. Mut en ole koskaan ajatellut sitä, että se Lucifer tulee matkassa sinne yläkertaan ja se siellä vasta pudotetaan. Niin, se pantiin viralta, kun voittajat tuli perin. Niin vasta siellä, joo. He ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta, todistuksen sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olivat alttiin kuolemaan. Siis siinä on kaikki se totuus, mikä on evankeliumin ydin. Voittaa pahuus ja perkele kaikki ne täällä ajassa jo. Amen. Ja päästä perille ennen kaikkea, se on tärkeää.